Hei hei, minä olen Antero, vilkas karjalaispoika. Tässä minä survon puolukoita, joka Rummakkomäestä haettu. Tämä viime viikon ja viikonvaihteen aikana. Tässä minä vaan survon puolukoita ja muistelen Karjalaa. Niin. Nallen kanssa ollaan täällä kahdesta. Mä voisin vaikka tässä vähän laulaa teille tuon kotiseutulaulun sieltä Karjalasta, jos minä muistan. En minä muista kyllä. No. Miten se nyt menikö? Jo Karjalan kunnailla lehti jo Karjalan koivikot tuuhettuu. Käki kukku siellä ja eivät on. Vie sinne mun kaipuri pohjaton. En minä enää osaa pitemmän. Eiköhän tää nyt jo riitä. Tätä sorttia. Heippa.